Kalle, hei. Tarjoa voileipää tolle miehelle. Tarjoa tolle miehelle voileipää, niin sitten voidaan jutella sen kanssa. Kato, me ollaan oltu Englannissa 3 päivää, eikä ole päästy puheisiin yhdenkään englantilaisen kanssa. Niin, ihan totta. Mm. Excuse me, sir. Sandwich. No, thank you. Joo, joo. Beer. No, thank you. Apple. No, thank you. Miksi se puhuu mulle? No se on vissiin, kato, kun meitä ei ole esitelty toisillemme. Mä luin jostain, että englantilainen ei puhu ennen kuin esittelyt on hoidettu. No, mitä tehdään? No, sä esittelet nyt ensin minut sille ja sitten minä esittelen sinut, niin sitten me voidaan kaikki puhua keskenämme. No joo, joo, hyvä. Tota, mikä vaimo on englanniksi? Vaimo. Wife. Tota, excuse my wife. No, thank you. Oletteko te vapaana? Anteeksi, voisinko mä saada tätä, niin sittenkin tuossa. Selvä. Meneekö teillä kauan? Joo. Mä luulen, että sinne tilille on ehkä tullut jotain. Ahaa. Kädet ylös! Tämä on Ryijy. Ryöstö! Tämä on Ryöstö! No niin. Istukaa hiljaa ja nouskaa seisomaan. En nouskaa seisomaan, mutta olkaa hiljaa. No niin. Rahat ylös ja kädet tähän kassiin. Ei kun rahat käteen ja kassi ylös. Ei kun rahat kassa ja kädet tänne. Ei kun päinvastoin. Olkaa hillo! Hiljaa. Jos joku yrittää hälyttää poliisia, minä kyllä ammun suoraan sillien väliin. Sillien väliin? Silmien väliin. Sillihän on kala. Älkää uskoko, että minä en pysty ampumaan ihmistä suoraan silmien väliin. Sillä minä kyllä pystyn. Niin. Minä myönnän, että tämä ei ole mikään loistavaa se. Mutta minä... No. Minä olen harjoitellut ahkerasti. Kuulkaa joka päivä. 2 tunnin ampumisharjoituksia, tai ainakin joka arkipäivä melkein, sanotaan siis 4:nä päivänä viikossa, joo, keskimäärin. Ja minä, kuulkaa, pystyn ampumaan reijän hernesoppatölkkiin 20 metrin etäisyydeltä, 8×10. Joo, jos olen nukkunut hyvin edellisen yöni, tarkoitan sitä isompaa tölkkiä, sitä, josta saa litran, jos lisää tölkkillisen vettä. Olen harjoitellut myöskin sillä pienemmällä tölkillä, sillä 3 markan tölkillä, vai mitä se maksaa nykyään. Se on siis tainnut kallistua sekin taas, niin, tämä tölkki. No, mitäs kerran tekee? Kädet ylös. Tämä Sanokaa nyt hänelle, mikä tämä on. Pistooli. Ei, kun tämä, mitä mä teen. Tarkoittaa ryöstöä. Just, niin. Kädet ylös. Tämä on pistooli. Ryöstö? Missä? Ei, kun te ryöstätte nyt pankin. Ai juu, just. Ja minä kyllä pystyn ampumaan suoraan ihmisiä. Älkää nyt aloittakaa. Hiljaa! Hiljaa. En mä nyt teitä tarkoittanut. Ei, jatkakaa te vaan. Kiitos. No niin, vähän kassi äkkiä. Kuulkaa, ette onnistu. Sulkiinnitys. Paperit. Antakaa nyt hänelle rahaa. Eihän varmasti mitään pahaa tarkoita, kun hän tarvitsee vaan vähän rahaa. Aivan itsemismääräys. Niin, että antakaa nyt hänelle rahaa. Niin, jos minä sitten vaikka saatan hänet kotiin, niin ettei mitään pahaa pääse tapahtumaan, niin saan mä saattaa teidät kotiin? Kyllähän saatte le vitsi jo vastaan, otin ventaari, janeiro. Tietysti, no niin. Pannaanpas kaikki rahat siihen kassiin. Mitä? Niin tämä rouva sitten saattaa hänet kotiin. Ai, aha. Jaa, pannaan rahat kassiin tänne, näin. Ai jaa, rahat kassiin. Tässä on, olkaa hyvä. Kiitosi, No niin, me tapaamme varmasti pian. Näkemiin. Sehän on selvä. Näkemiin, 23×27,0113. Sehän kävi hienosti. Paljonko me saatiin? 40 tonnia. No niin, äkkiä nyt. Mentiin.